Moi! Tiesitkö, että 80% yrityksistä sanoo tuottamansa hyviä asiakaskokemuksia? Kuitenkin vain 8% näiden samojen yritysten asiakkaista sanoo saavansa hyviä asiakaskokemuksia, eli jossain on aikamoinen näkemysten ero. Yrityksistä myös yli 70% nimenomaan B2B-markkinassa olisi valmis vaihtamaan kumppania, jos saisivat parempaa palvelua, parempia kokemuksia. Eli aika paljon on työsarkaa tehtävänä. Mulla käynnistyy tänään mun jatko-opintoihin liittyvä tutkimus asiakaskokemuksesta yritysten välisessä liiketoiminnassa. Lisää tietoa saat tuolta sivuilta www.asiakaskokemusb2b.fi ja sitä kautta voit myös osallistua tutkimukseen. Tutkimus tosiaan käynnistyy tänään 11.5. ja on voimassa 19.5. saakka, mutta tänään on viimeinen päivä ilmoittautua mukaan. Makupaloja ja tuloksia tuosta tutkimuksesta on tiedossa makupaloja kesän aikana ja tutkimustulokset sitten syksyllä. Eli aivan mahtavaa, jos saan myös sinun mielipiteesi tähän aiheeseen ja sitä kautta toki pääset kuulemaan myös tuloksista. Kiitos paljon.